Tervehdys vain minunkin puolestani. Tämä antaa huomattavasti enemmän vapauksia, tämä kädessä pidettävä mikrofoni, joten voi olla täällä kävellen jonkin verran, kun olen siihen tottunut. Mutta Varjon Pipsa on siis mun nimi ja Pesäpuu ry:stä, lastensuojelun erityisosaamisen keskuksesta täältä Jyväskylästä saavuin ja tuolla vilahtaa myös tuommoinen selviytyjä tiimin nimi tuolla esittelydiassa. Mun tulokulma tähän lyhyehköön puheenvuoroon ja muutenkin lastensuojeluun tulee sieltä kokemuksen kautta, henkilökohtaisen kokemuksen kautta. Eli olen itse varttunut lastensuojelun perhehoidon asiakkaana osan lapsuuttani ja nuoruuttani ja sitä kautta tänä päivänä sitten työskentelen asiantuntijana Pesäpuu ry:ssä. Ihan sen oman taustani ansiosta, eli lastensuojelusta voi ponnistaa moneen. Mutta pikkusen palvelujen toimivuudesta nuorten, lasten ja nuorten näkökulmasta olisi tarkoitus valottaa sitä, miten meillä Pesäpuussa yhteistyössä yhteistyökumppaneiden kanssa on kerätty sitä kokemustietoa lapsilta ja nuorilta lastensuojeluasiakkailta. Ja sitten muutama nosto siitä, että mitkä on puhututtaneet eniten ja mitä lapset ja nuoret painottaa, kun puhutaan palvelujen toimivuudesta. Ihan pari sanaa tähän alkuun siitä, että ketä ovat selviytyjät. Moni teistä saattaa tietää tai kuulua ainakin jossain vaiheessa selviytyjät tiimistä. Eli me ollaan lastensuojelun asiakkaina olleita tai olevia nuoria aikuisia, tällä hetkellä 18-29-vuotiaita miehiä ja naisia, joilla on hyvin monipuolista kokemusta, erilaisia kokemuksia lastensuojelusta. Ja 7 vuotta aika tasan ollaan toimittu valtakunnallisesti. Tänä päivänä on ilo sanoa, että Suomessa on 10 kokemusasiantuntijaa tai kehittäjäryhmää, paikallisia ja valtakunnallisia meidän lisäksi. Eli tässä vuosien mittaan niin ollaan saatu sitten ympäri Suomea sitten olla seuraamassa, miten paikalliset ja valtakunnalliset kumppanit ovat lähteneet perustamaan sitten omia ryhmiään, jotta se lasten ja nuorten asiakkaiden ääni pääsee vahvemmin kuuluviin. Mutta mikä meidän tehtävä selviytyjinä on, niin me ollaan vähän tällainen valtakunnallinen äänitorvi. Äänitorvi sitten, että pyritään kokoamaan sitä kaikkea tietoa, mitä sitten lapset ja nuoret valtakunnallisesti eri puolilla Suomea tuottaa siitä, että miten voitaisiin vielä paremmin hoitaa lasten ja nuorten asioita siellä lastensuojelussa. Sanoin, että muutaman sanan sanon siitä, että tämä Tarjan pyyntökin oli, Heinon Tarjan pyyntö, kun minä tähän pyytin, niin oli, että mitenkäs sitten tässä vuosien aikana, mitä ollaan tehty, niin ollaan sitä tietoa koottu. Meillä on oikeastaan nämä nuorten foorumit, mitä on nyt marraskuun 2010 jälkeen 23 kappaletta Suomessa järjestetty, niin ne on se meidän työn jotenkin ydin. Sen kautta me tavoitetaan nuoria ja koska me ollaan itse selviytyjätiimin jäseninä jo jälkihuollossa tai jälkihuoltoiän ylittäneitä, niin sieltä me saadaan kuulla sitä aivan tuoretta kokemustietoa ja niitä näkemyksiä siitä, että mitä on tänä päivänä olla sijoitettuna, olla huostaanotettuna Suomessa. 2011 vuonna toteutettiin myös tällainen Uskomme sinun, usko sinäkin sijaishuollon kiertue, jonka aikana tavattiin 12-20-vuotiaista lastensuojelun asiakkaana olevaa lasta tai nuorta. Puhutaan nuorista. Ja 6 eri paikkakunnalla 7 eri foorumia. Ja siitä on tehty tällainen Suojele unelmia, vaalit toivoa -raportti, joka on
ilmeisesti luettavissa edelleenkin lapsiasiainvaltuutetun nettisivuilla verkkoversiona. Ja nämä on päivän mittaisia tapaamisia, missä me nuoria tavataan. Valtakunnan ympäri Suomea tulleita tai paikallisesti jollain tietyllä paikkakunnalla 20-25 nuorta suurin piirtein per tapaaminen. Ja yksi päivä kerrallaan me työskennellään. Tutustutaan ensin toisiimme, sitten työskennellään jonkun tietyn teeman ympärillä. Me ollaan puhuttu nuoruudesta, siitä onko lastensuojelussa tilaa nuoruudelle, murrosiälle, sille kuohunnalle, mikä liittyy normaaliinkin nuoruuteen. Ollaan puhuttu siitä, että miten jälkihuolto toimii vai toimiiko se ollenkaan tai mitä jälkihuollon pitäisi olla. Ollaan puhuttu lastensuojelun tabuista ja todellisuudesta. Laidasta laitaan teemoja, mitkä koskettaa lasten ja nuorten elämää, jotka lastensuojelun piirissä elää. Ja näiden 4,5 vuoden aikana suurin piirtein, tai 3,5 vuoden aikana, kun se tulee, niin ollaan tavattu lähes 500 nuorta 12-25-vuotiaista. Sen lisäksi toissa talvena toteutettiin yhteistyössä SOS-lapsikylien kanssa osallisuuskiertue kaikissa Suomen SOS-lapsikylissä, johon uutena tuli se, että siellä mietittiin osallisuutta ja arkea, palvelujen toimivuutta yhdessä lasten, nuorten ja aikuisten kanssa. Ja se oli aika huikean hieno kokemus lähteä rakentamaan ja etsimään sitä yhteistä ymmärrystä asioihin. Ja kuten sanoin, niin meidän tehtävä selviytyjätiimissä on olla se valtakunnallinen äänitorvi. Ja kaiken tämän tiedon perusteella, mitä me ollaan saatu lapsilta ja nuorilta, mutta myös ammattilaisilta, kun heitä koulutetaan, niin pyritään tuottamaan materiaalia, työvälineitä ja tekemään yhteenvetoa nimenomaan sen takia, että vuorovaikutus lasten, nuorten ja ammattilaisten välillä voisi vahvistua. Tuossa on Uskomme sinun, usko sinäkin. Tuo turkoosikirja on lastensuojelun käsikirja nuorilta nuorille. Ja tuolla alimmaisena oleva isompi oranssikirja on sitten opas aikuisille niistä teemoista, mitä tämä pieni turkoosikirja pitää sisällään. Ne on kanssa sitten Lastensuojelun keskusliiton sivuilta ladattavissa ja luettavissa, jos haluatte. Mutta se, että paljon on ollut kohtaamisia ja niitä on jatkuvasti. Ja jotenkin meidän toiveena ja jotenkin semmoisena haaveena on se, että yhä enemmän päästään siihen yhteisen ymmärryksen rakentamiseen. Siihen, että voidaan istua lapset, nuoret ja aikuiset saman pöydän ääressä miettimässä sitä, että mikä on hyvin, mitä pitää vahvistaa, missä me ollaan onnistuttu, mutta missä me voidaan vielä mennä eteenpäin. Tuoda niitä eri näkökulmia siihen yhteisen pöydän ääreen ja ymmärtää se, että lasten ja nuorten näkemykset on arvokkaita ja yhdistämällä ne siihen ammattilaisten tietoon ja tietotaitoon, niin meidän palvelut tulee paranemaan entisestään. Pari nostoa vielä haluan tähän loppuun tehdä siitä, että mitä se palvelujen toimivuus sitten on lasten ja nuorten näkökulmasta. Oikeastaan mä voisin tähän dian lopettaa, koska tässä on se ydin. Kysymys, miten me voidaan tehdä tämä kaikki mahdollisimman helpoksi lapsille ja nuorille. Miten me voidaan saada meidän palvelut niin, että ne olisi mahdollisimman tarpeita vastaavia, niin että ne palvelisi mahdollisimman hyvin, niin että lasten ja nuorten olisi helppo seurata ja olla ja elää sitä omaa elämäänsä niiden palveluiden keskellä.
Ja mitä se sitten nuorten mielestä on, jos puhutaan palvelujen toimivuudesta? Sitä, että palvelut saisi yhdeltä luukulta. Se on aika suora ja selkeä viesti, että ei olisi sitä epäselvää palveluviidakkoa, tai ainakin, että olisi joku aikuinen, joka osaisi neuvoa, että mikä on se, minne minun tästä tulee mennä, tai joka tulisi minun kanssani kulkemaan sinne seuraavalle luukulle, hoitamaan minun kanssani yhdessä niitä asioita. Toinen, mikä palveluissa on äärettömän tärkeää, on se, että siellä on aikaa ja tilaa kohtaamisille. Kun olisi edes se 15 minuuttia. Mä voisin arvella, että tämä on myös teidän toive. Ja tämä on yhteinen toive. Niin ammattilaisten toive kuin lasten ja nuorten toive. Että olisi edes se 15 minuuttia aikaa. Mutta se 15 minuuttia riittää. Se riittää kohtaamiselle. Sille, että kysytään, että mitä sulle oikeasti kuuluu. Sitä lapset ja nuoret kaipaisi vielä enemmän. Kolmas on se, että palveluissa tai palvelut tukisi ihmissuhteita. Tässä on tuolta sijaishuollon kiertueelta yhden nuoren toteamus. Tämä koskee jälkihuoltoa, mutta yhtä lailla on siirrettävissä sijaishuoltoon. Että lakiin pitäisi kirjata, että jälkihuollon tehtävänä on taata, tai sijaishuollon tehtävänä on taata, että myös sen päättyessä on sosiaalisia suhteita. Se, että palvelut on kokonaisvaltaisia ja että ne kohdistuu paitsi lapseen ja nuoreen, niin myös siihen lähiverkostoon, niihin biologisiin vanhempiin. Koska hyvin monen nuoren kokemus on se, että esimerkiksi ne omat vanhemmat jää vaille apua syystä tai toisesta. Ja sitten myös nuoren voi olla vaikeampi ottaa apua vastaan, koska vanhemmat ei sitä syystä tai toisesta voi ottaa vastaan. Tähän liittyy myös se, että toiveena on se, että mikä tahansa se sijaishuoltopaikka on ollut, niin että sen jälkeen kun täyttää 18 ja sijaishuolto päättyy, niin silti olisi mahdollisuus palata ja olla yhteydessä. Esimerkiksi perhehoidon osalta se, että sijaisperhe olisi paikka sen jälkeenkin, minne voisi palata silloin viikonloppuja viettämään tai muuten, koska se voi olla ainut paikka, missä on niitä ihmisiä, jotka tuntee sinut. Muut ihmissuhteet on voinut katketa ennen sijoitusta tai sen aikana. Ja viimeisenä sanat, joita me käytetään. Sanat merkitsee paljon. Niillä me rakennetaan tai niillä me lannistetaan ja murretaan. Käytetäänkö me sanoja, joita nuoret ymmärtää, joita lapset ymmärtää, kun me puhutaan palveluista? Vai onko ne aikuisten kieltä niin sanotusti, mistä ei ymmärretä? Ja toinen on se, että miten me kohdataan nuori, miten me kohdataan lapsi. Puhutaanko me sijoitetuista nuorista ja sijoitetuista lapsista? Puhutaanko me erityislapsista ja nuorista tai ongelmalapsista ja nuorista? Vai puhutaanko me ensisijaisesti lapsista ja nuorista, joilla on lähtökohtaisesti samat perustarpeet ja toiveet kuin kellä tahansa muullakin lapsella? Hössötys pois, on ihan ok olla hiljaa. Sekin on hyvä muistaa. Ja se, että varmaan meistä jokainen voi yhtyä tähän, että kaipaamme sydämen syvyyttä. Älä kohtaa meitä pinnallisesti. Uskalletaan katsoa suuremman tarinan taakse, mennä luokse, kohdata, kysyä, että mitä sulle oikeasti kuuluu, miten mä voisin auttaa. Ja sen jälkeen katsotaan yhdessä, että mitä me voidaan tehdä niiden asioiden eteen. Meillä ei tarvitse olla valmiita vastauksia, mutta se, että me luvataan kulkea sen lapsen tai nuoren rinnalla, selvittää yhdessä, että mitä me voidaan yhdessä tehdä, se on kaikkein tärkeintä. Kiitos.